Ai. No, älä. Mä en näe sit, missä se nenä on nyt. Et varmaan näe. Sori, mä nauran. Pitäis laittaa se iso maski nyt. Laita se iso. Sit, kun se on. Lippana se nenä. No näyttää ikävästi kaihisilta nuo silmät. No, voi. Hänellä nopea metabolia on. Do it. Ja nyt kolmasena. Katso, juuri sopiva. Hän on niin suloinen. Ihmeellinen näköinen. Katsotaan. Eli mennään kupi-kupi-kupi-heitto. Vielä. Kaikki hänessä on niin pientä. Tää on fluoresiini, eli tää, jos tuossa niin kun, kovakalvon pinnassa on haavauma, niin se väriä, eli me katsotaan, että onko toi kalvo tuossa silmän päällä. Päällä terve, ja tällä se on. Elikkä, ja niin kuin tästä näkeekin, että on enemmän tämmöinen kaihiongelma. Mut miksi sillä on kaihi, niin se ei. Se onkin sitten toinen juttu. Kirjatko sinä röntgenin tämän potilaaksi, niin otetaan sitten röntgenkuva. Koska tämmöisiä kaikkia hirveästi diagnostisia menetelmiä ei näin pienelle ole. Esimerkiksi verinäytettä me ei tästä nyt saada. Mutta me otetaan röntgenkuva ja katsotaan, ettei sillä mitään ainakaan isoja kasvaimia sisällä näy, kun nyt kerran on tää pöydä. Yhden lateraalikuvat vielä. Mun mielestä jo rupee liikkumaan, hei. Okei, otetaan sitten. Mä voin antaa sitä happea siinä. Siinä. Haluaisiko hän hunajata? Syppäs nyt sitä. Ota sitä vähän hunajaa. No niin, nyt sinun olesi. Eikö se päin?